Sota-aikana Suomi oli kirjaimellisesti motissa, myös kotirintamalla. Vuosina 1942-1944 suomalaiset hakkasivat talkoilla yli 3 miljoonaa halkomottia, jotta ankarasta polttopuupulasta selvittiin. Halkomottien teosta sai tunnustukseksi rautaisen kirvesmerkin. Tämä mottimerkki on taottu nyt tarkasti uudelleen alkuperäisen kirvesmerkin mukaan. Tule talkoisiin ja osta mottimerkki R-kioskilta tai osoitteesta veteraanit.fi. Merkkien myyntituotto käytetään itsenäisyytemme puolesta taistelleiden hyväksi. Sotiemme veteraanit kiittävät.